No niin, nyt ollaan taas reissun päälle lähetty. Tällä kertaa vaimon kanssa kesälomareissulle tänne Syötteen kansallispuistoon. Tai no nyt ollaan vielä Pudasjärven APC:llä, käytiin tuossa syömässä ja vielä pikkupätkä ajellaan tuonne telttailuhommiin sitten. Ajatuksena oli, että käydään tuo Ahmatuvan kierros tuossa yhden yö yli reissuna, että tänään mennään tuonne Ahmatuvalle ja heitetään rinkat siihen ja käydään sitten pikkupatiikkana siellä Ahmakallion näkötornilla. Ja huomiselle sitten jäisi vielä semmonen 10 kilometrin patiikka takaisin autolle. Se on 9 huomenna luvannut saetta ja aika rankastikin, niin siinä on vähän aikapainetta meillä, mutta eiköhän me sieltä selvitä. Katsotaan nyt. Tänään olisi tarkoitus myöskin sitten siinä välillä käydä pikkulammella mato-ongella. Mä otin semmosen kompaktimman mato-ongen mukaan ja semmosia tekomatoja, niin katsotaan, että onko niissä lammissa ahventa ja kylläpä se mato onkin vermeellä selviää ja sehän se varmin tapa on saada kallaan. Katsotaanpa mitä tästä reissusta tulee. Otellaan vielä vaimo kyytiin ja lähdetään sitten sinne kansallispuistoa kohden. Oikea hirvi tuolla, mutta olikin tuommoinen puinen. Niin se on tässä. Ensimmäinen välietappi. Reilu kilometri tultu tätä. Vielä on Ahmatuvalle 6,6 kilometriä. Mukava ilma on kyllä. Ei oo liian lämpöinen. Joka pahalle näyttää nuo pilvet, vaan ehkä me kuivana selvittää. Toivottavasti menee vähän eri suuntaan. Viimeinen etappi ennen Ahmatuppaa on tämä koiratupaa ja koiraojaa. Pieni puru. Joo, tästä jatkuisi sitten toinen haara tuonne Toraslammelle, mutta siellä oli pitkospuut tulva alla ja
tarinan mukaan sillä kummittelee ja Sanna oli sitä mieltä, että kummituspaikkoihin meillä ei ole mitään asioita. Me lähdetään nyt jatkamaan vielä tuonne Ahmatuvalle. Puolisvälimatkaa tulee ne lammit, missä käydään sitten pikkusen onkimassa ja katsotaan löytyykö mustikkaa sitten aamupuuroa. Tää nyt vähän on keritty tuosta Toraslammesta netistä tutkia, niin ainakin joillekin oli, kun yötä olivat siellä olleet, niin kuulunut yöaikana, että joku olisi koettanut käydä siinä oven takana aukomassa ovea tai raapimassa sitä tai muuta, että siinä oli jotakin tarua siitä, että siellä joku olento käypi kokeilemassa, mutta se ei pääse ikinä sisälle. Se käypi aina kopasemassa sitä ovea, niin se oli tarpeeksi, että me ei sinne päin nyt lähdetty. Toisaalta ei ole sinne päässytkään, kun oli ne tuluvat tuolla reitillä, mutta voi olla, että ei ainakaan tuota vaimoa saa sinne jatkossakaan. Tultiin tähän Ahmalammelle. Katsotaan, onko tässä mahdollisuuttakaan mato-onkkia vai miten tässä käy. Tältä täällä näyttää. Pieni on kyllä lampi, saa nähdä onko tässä mitään, mutta tuommoiset vermet meillä olisi mukana ja katsotaan. Koetaan, jos päästään tuohon jostain kahtomaan. Mä ostin tämmösiä oikean madon korvikkeita tähän hommaan. Näköjään nykyään tekevät näitä ihan perus madon näköisiä lieroja. Katsotaan onko näistä mihinkään. Jos saanut olla kumikengät tänne, koitin mennä tuohon laitaan, niin hörppäsi jo nilkkaa myötä kenkä tuonne. 3 metrin vapaa, niin kyllä me tuohon rantaan ainakin ylletään. Katsotaan tuleeko tästä sitten mitään itikoita ainakin. Onko sulla tilanneraporttia kalastuksesta? Joko se pyörii? Hiljasta kyllä on. Tuossa alkupäässä koitettiin äsken vähän aikaa heitellä ees taas, mutta ei kuulu mitään. Koitetaan nyt täältä toisesta päästä, mutta pieni on lampi. Voi olla, että ei tässä vaan yksinkertaisesti ole mitään. Saapi nähdä. Kokeillaan vielä jonkun aikaa ja jatketaan sitten matkaa, josta sitten ei tuu sen kummemmin kallaa. Ei tullut kallaa tuolta. Jatketaan nyt matkaa. 2 kilometriä on vielä sinne meidän leiripaikalle. On mennyt ihan rivakasti tämä hyvät polut. Paljon juurakoita on ollut vain tässä loppumatkasta, mutta muuten oikein hyvä.
Ahmokallion näkötorni. Hienot on maisemat. Ahmotuvalta oli 2,2 kilometriä tähän. Tuolla jossakin näkyy ihan pienenä syöt. Sieltä kuppeesta lähettiin kävelemään. Miltä nyt tuntuu? Hyvältä tuntuu. No niin, se alkaa olla retkeilypäivä paketissa. Yhteensä tuo matka tänne Ahmatuvalle plus tuo Ahmakallion näkötornin kierros, niin semmoinen 15 kilometriä tuli tänään kävely. Keli oli kanssa hyvää välillä, meinasi tulla vettä vähän kovemminkin, vaan oli onneksi tuommoisia kuuroja ja erityisesti tuo Ahmakallion näkötorni lenkki, mikä käytiin, oli kyllä erityisen hienoa paikkaa. Voin kyllä suositella tänne tulemista. Ihan huiput maisemat sieltä näköalatornilta ja sitten se patikkakin sinne ja takaisin, niin siistin näköistä maastoa. Huomenna on vielä semmonen reilu 10 talsittavana takaisin. Katsotaan missä kelissä se sitten tulee olemaan. Aletaan pikkuhiljaa painua yöpuulle ja aamulla jatketaan sitten. Aamupalaa, pikakahvia ja puuroja, pakettirusinoita ja päärynäsosea. Ei näytä kovin hyvältä, mutta jospa se maistuisi paremmalta. Huomenta. Huomenta. Meillä oli vähän huonosti nukuttu yö. Kello on jo kuitenkin 9.30, vaan oli kyllä koko aika semmoista koiraunta, että ei tullut tolokkua. Ja vähän liian haastelutta 2 ihmiselle. Ei tullut pystynyt kääntämään kylkään, niin vähän oli psykoottinen yö. Joo, 1 ihmiselle voisi olla ihan passelitelta, mutta 2 oli vähän semmonen klaustrofobia simulaattori. Kyllähän tuolla nukkuu, mutta ei kauhean hyvin. Laitetaan läävä pois täältä. Tässä on tämä itse Ahmatuvan ympäristö. Tuossa on päivätupa ja sitten semmonen vuokratupa. Joo, tässä on ollut kaivokin, mutta omalla vastuulla oli. Ei voi taata laatu, että vähän aika kiikkaan, niin josta tuli siitä sitten niin tällä kertaa sitten. Ottamatta oli omaa vettä aivan tarpeeksi. Tässä oli taas tämmösiä tulentekopaikkoja. Tällainen vanhempi tupa. Se on näköjään laitettu munalukoilla kiinni, sinne ei oo päässyt.
Ollaan Välituvalla. Tästä ei enää oo Anninkoskelle 2,2 kilometriä ja siitä sitten enää reilu kilometri sinne parkkipaikalle. Tämä on kyllä tosi hienolla paikalla tämä Välitupa täällä. Tämmöisellä suonlaajalla. Mahtavat on maisemat. No, enää loppupyräys. Meidän reissu. Nyt ollaan tässä lenkin päässä, mistä lähettiinkin. Sille ympyräreitille, mikä meni tonne Ahmatuvalle. Tästä ei oo enää kuin kiveenheittoja, tuttuja maisemia, mitä tultiinkin. Alkaa olla kävelyn puolesta reissupaketissa. Aletaan olla maalissa. Tuolla näkyy jo autoja. Luontokeskus. Paljonko sanoo kello matkaksi ajaksi? 2 tuntia 33 minuuttia, 10 kilometriä.